Morjesta rakkaat YouTube-katsojat. Tänään mennään syömään taas. Ja miksi mihin me mennään syömään? Kunnan haluaa mennä kuningaskebappiin. Joo, tänään mennään syömään kuningaskebappiin. Niin, moni on ehdottanut siinä mun kanavalla, että mennään kuningaskebappiin syömään. Että siellä on hyvät ruuat ja isot annokset vissiin. Tai mä, ainakin hyvät ruuat. Toisaalta siinä on semmoinen Facebook-ryhmä niinku Turun alueen mättöpaikat, eiks ollut? Joo, joku semmoinen. Joku semmoinen ja siellä viimeksi yksi tässä on niin kuuma. Yksi henkilö oli laittanut kuvaa ja vähän arvostellut sitä, niin hinta kuulemma ihan älytön, plus sitten vielä ruuat ei niin hyviä. Että kuulemma, mitä se oli, ristikkoperunoita kebabilla oli tilannut ja sanoi, että ei niitä ristikkoperunoita pystynyt syömään, koska mausteita oli niin paljon siellä. Ja sitten mä katsoin muitakin kommentteja siellä alla, siellä oli tosi paljon kommentteja ja tosi paljon oli semmosia niinku ei hyviä kommentteja, että jotkut olit saanut ihan kylmät ruuat ja sitten oli mennyt valittamaan, ne olit vaan niinku heittänyt sinne mikroon ja yrittänyt sen lämmittää ja sitten asiakas oli sanonut, että joo, ettei mitään, heippa, mä nyt lähden. Ja erilaisia, oli siellä tietenkin myös hyviä kommentteja, mutta ne hyvät kommentit olivat enemmän semmoisia, että kävin joskus 5 vuotta sitten olit hyvät. Ja semmoisesta niinku hyvät kommentit menneisyydestä, mutta mitä nykyään, että sieltä ei paljon hyviä kommentteja tullut niinku siinä ryhmässä. Ei siinä mitään muuta. Täytyy mennä itse katsomaan, minkälaiset hinnat ja minkälaiset ruuat siellä on. Niin mä meinasin, että jos me otettaisiin tänään just ne samat ristikkoperunat, mitä oli siinä Facebook-ryhmässäkin, niin maistella, minkälaiset ne ristikkoperunat on ja kelpaako niitä syötä. Ei mitään. Mennään nyt. Täällä olisi kuningaskebab. Siellä on joku kyltti ja kebab ranskalaisilla on tänään tarjouksissa 12,90, normihinta 16,90. On se aika kallista muuten. Joo. Ei mitään. Nyt pakko olla hyvä sit kyllä. Joo. Ei mitään. Otetaan mukana. Mä en viitti siellä sisällä syötä. Okay. Otetaan syötän autossa ja sit arvostellaan autossa. Niin. Joo. Ei mitään, katsotaan minkälaisia muitakin hintoja siellä on. Otetaan kebab ristikkoperunoilla, eiks ollut? Joo. On samanlainen kuin siellä oli. Jes, tehdään näin. No niin. Ruoka tilattu. Kebab ristikkoperunoilla. Aurinko heijastaa kyllä aika paljon. Mä en tiedä, näkyykö sieltä. Tommonen annos. Mitä sanot? No, maistellaan ensiksi. Tai arvostellaan vähän, mitä paljon maksoi. Niin. Tää koko setti tuli maksamaan ihan älytön hinta. Niin mä otin sit limpparin kanssa. Niin. Arvatka, miten paljon limppari maksoi? Ei se olisi mitään väliä, oliko se limppari tai kokis tai tämä muutenkin maksaa kaupassakin paljon. Mutta no, 0,5-litrainen juoma. 5,20 €. Voitte kuvitella. Tommonen maksaa 5,20 €. Kaupasta saat varmaan joku 0,5-litrainen kokiksi, mitä maksaa. En tiedä, kun mä ostamaan tölkkejä. Niin. Ja tämä ristikkoperuna on 17,60 €. Isot ranskalaiset oli meni 20. Kyllä on kate kohdillaan. Kyllä on kate kohdillaan. Niin, ja arvatka, mitä siellä sai erikseen tilata vielä kebabliha. 100 grammaa maksaa 7 €. Eli 70 € kiloa. Sen verran mä nyt voin sanoa tästä annoksesta jo, että tässähän on nimenomaan kebablihaa alla.
Ja nämä kymmenen ristikkoa, kun tässä ehkä on, niin on tässä päällä. Ja sitten oli kehuttu sitä valkosipulimajoneesia. Ai niin olikin. Mä haluan nyt maistaa sitä. No maistella, miksi on. Miltäs maistaa? No ei se nyt kauhean hyvä mun mielestä. No. Majoneesi on kyllä hyvä. Niin majoneesi on hyvä, mutta ei se nyt... Siis kyllä mun mielestä edelleenkin mantukrillillä on parempi valkosipulimajoneesi. On. Tota, muuten maistuu ihan hyvältä. Ei mitään erityistä. Mutta maku on niinku ihan ok. Ristikko perunella ainakin. Maistatko sä lihaa? Se aurinko paistaa kyllä aika kovaa. No se on plus, että perunat tuli päällä heidänkin. No niin, lensi mun laukkuu sisään. No siellä on muutenkin kaikenlaista voileipiä. Ei ole. No on, se oli joskus ollut. Banaaniliipiä, voileipiä. On ollut. Ja kerran oli makkarapaketti. No on siellä voileipäkin ollut. Se oli eri kassi. No. Mitä ihme voileipä? On se kolmio leipä joskus ollut. Miltä maistui liha? No, mä en nyt niin kauhean kebabiystävä ole. Mä tarvin vähän lisää. Kun... No. Toinen haarukka on. Mä annan sulle. Tossa. Ihan perus kebabliha. Ei siinä mitään erityistä ole. Miten mä saan sitä? No niin. No salatti, niin kuin salatti. Tuoretta salatti. Oikeasti. No niin. No. Valkosipuli majoneesi, mutta mun mielestä niin valkosipuli vähän niin puuttuu. Mm. Ihan hyvä majoneesi, ihan hyvä majoneesi, mutta niin valkosipuli ei maistu. Tästä lihasta, niin tämä vaikuttaa olevan semmoista vähän niin kuin kuivempaa. Et yleensä ne kebabpaikkojen lihat lilluu semmoisessa rasvassa, niin. Mutta tämä ei ainakaan tässä näin suutuntumaan tunnu semmoisen. Ehkä joo, mutta muuten niin maistuu ihan tavallisesti kebablihalta. Joo. No. Ei mitään, syötän tämä loppu ja sitten arvostellaan. No niin, ruoka syöty. Miltä maistus? En mä tiedä, oliko se niin kauhean erilainen verrattuna mihinkään, niin kuin, miten sanotaan, no muuhun kebabiin. Joo, perus kebab. Niin. Ristikkoperunoilla oikeasti hiukan oli niin kuin sitä maustetta, ehkä hiukan liikaa, ja sitten toisaalta niin kuin suola oli liian vähän. Mutta meiltä kysyttiin, että suolalla vai juu, grillimaustetta? Joo, mutta mä olisin ottanut näin, että grillimaustetta hiukan vähän menee pikkasen lisäsuolaa, ja sitten se olisi ollut hyvä. Salattipuoli oli siinä hyvä kyllä. Siinä oli semmoisia valkosipuli. Mitä se on, se marinoitu valkosipuli ja mitä siinä oli vielä. Et valkosipuli oli vähän parempi kuin muualla. Tai se salattipuoli oli vähän parempi kuin muualla kepuloissa. No, mut sit taas mutta täällä joo. Ei ollut kastike, ei kun salatin päällä yhtään kastiketta. Ja sitten, no mä sanoin, se kebabliha tuntui siinä, että se on semmoista. Ei joo, mutta siinä lopussa, sitten kun mä olin sen syönyt jo melkein, sitten pohjalla silti oli kaikki lillus, ne rasvat niin. Ja jutut. Se on niinku rasvas totta kai, mutta se vaikutti, että se ei ole niin semmoinen. Se on semmoinen kuivempi, ehkä siinä oli vähän enemmän lihaa sitten, en tiedä. Mutta ristikkoperunat oli ihan hyvät, mutta ihan niinku peruset. Mä olisin saanut samanlaiset kotoa airfryerissä ehkä. Joo, varmasti olisi saanut. Niin, että tota... Ei todellakaan mun mielestä ollut niin kuin, hintansa arvoinen. No, ei. Mut se, mikä niin kuin paikkana tämä, vaikka mä nyt syötinkin autossa, mutta tuot sisältä, niin missä mä tykkään, ihan niin, paikka sisältä. Niin suht ihan niin kuin siisti. Juu. Ja se, että siellä ei haise sellainen tavallinen kepula. Mm-hmm. Et siitä pisteet annan.
Mut en mä tolle annokselle niinku antais mitään. Niinku... Joo, muuten ihan perustavallinen kebab-annos. Mutta se hinta, muutkin hinnat, limppari, 5,20 €. No, vaikka olis kokiksen ottanut, silti 5,20 €. Voitte kuvitella. Ristikkoperunat 17 € jotain. Isot ranskalaiset kebabilla 19,60 € joku semmonen. Mitä? Isot tai niinku siellä oli ranskalaiset kebab ranskalaisilla. Niin. Normi oli sama, normi oli 16,90 €. Niin. Isot oli 19 jotain. Oh my god. Niin. Siellä on vähän enemmän varmaan ranskalaisia. 100 grammaa kebablihaa 7 €, eli 70 € kiloa. Voi jestas. Niin paljon kun mä katsoin, että siellä jotkut söit hampurilaisia, ne hampurilaiset näyttäisit kyllä hyvältä, täytyy sanoa. Mutta siitä huolimatta mun pisteet, jos 10 maksimi, täytyy sanoa, että mä en tule todennäköisesti kertaa ikinä enää tänne, koska ne hinnat on niin kovia. Ruoalle antaisin ehkä 7-8, mutta kun hinta on niin kova, sitten 4 ehkä, jos sitäkään. 3. No mä antaisin joku 3, koska mä en tykkää kebabista ja muutenkin. Joo. No, onneksi ei tarvi enää tulla tänne. Kiitos kun jaksasit katsoa tämän videon loppuun asti. Mä nähtän taas. Ai niin, senkin unohtin sanoa, että pyytettiin, tai ne kyselit, että haluatko ruokailuvälineitä mukana. Ja joo, kyllä. Niin, niitä ei tullut mukana. Piti käydä erikseen hakemassa sieltä. Sitten siellä kesti kuin vaikka kuin kauan, niin... No, okei, se siitä, mutta joo. Semmosta sattuu eli. Joo. Muuten palvelu oli kyllä hyvä. Ei voi sanoa, että... Me lähdetään taas seuraava video parissa. Jos tykkäsitte videosta, pistäkää mun kanavaa tilaukseen. Miksi sulla on kans oma kanava? Pistäkää sekin tilaukseen. Descriptionin osuudesta löytät linkki siihen. Ja me lähdetään taas seuraava video parissa. Ja moro.